Bussiyhteys. Jari Laari on paikalla iltapäivää. Tervetuloa Radio Kompassille. Morjes, kiitos. Mistä tämä idea oikein lähti, että nyt tarvitaan tämmöinen koottu yhteinen paikka, mistä löytyy kaikki yhteydet eri suuntiin? Tämä itse asiassa lähti, kun olin tuolla Helsingissä viikonloppureissussa ja palaamme sunnuntaina takaisin Jyväskylään päin. Ja oli paluulippu ostettu jo siinä vaiheessa. Ja sitten siinä bussissa nettiä selaillessa niin katsoin myös muiden bussifirmojen ja junafirmojen aikatauluja ja hintoja ja huomasin, että ei vitsi, että nyt olisi päässyt puoleen hintaan toisen yhtiön kulkuvälineellä ja vielä vähän nopeammin Jyväskylään. Ja siinä vaiheessa heräsi ajatus, että eikö tässä nyt ole mitään palvelua, joka tekisi tämän minun puolesta, että ei tarvitse niin monta eri nettisivua pitää siinä auki. Niin, eli sitä kautta sitten. Monta teitä on tekemässä tässä ja miten päätoimisesti te nyt tätä matkakeisaria rakennatte? Meitä on tässä 4 kaveria tekemässä tällä hetkellä hommia, eli 2 tekee käytännön koodaustyötä ja 2 sitten koittaa levittää tämä meidän ilosanomaa ihmisille. Tällä hetkellä tehdään kaikki ihan sivutoimisesti päivätöiden ohella, että toki yksi meistä vielä opiskelee, mutta muuten ollaan sivutoimisia. Aivan. Eli teillä on siis jonkinnäköistä tällaista IT-taustaa ilmeisesti, että tällainen koodaustyökin järjestyy. Hyvä koostumus siis kaveriporukassa, että löytyy osaamista eri osa-alueilla. Kyllä, nimenomaan. Puolet on koodaajia ja 2 on sitten semmoisia ihmisläheisempiä markkinointityyppejä. No, miten nyt sitten tulevaisuus tavallaan, mitä te haluatte tämän kanssa tehdä ja mikä tässä on ansaintalogiikka, miten te teette tällä rahaa, kun tämä on kuitenkin tämmöinen ystävällinen palvelu ihmisille? Joo, tässä on siis aivan valtava potentiaali, että Suomessa tehdään about 30 miljoonaa kaukoliikenteen matkaa vuosittain. Eli ihmiset matkustaa hyvin paljon, se on iso rahareikä heti asumisen jälkeen seuraava. Kyllä se raha sieltä aikanaan tulee, kun palvelulla on käyttäjiä. Ja meidän tulevaisuuden suunnitelmista, niin tarkoitus on jossakin vaiheessa, että mahdollisesti lippujen myynti tämän meidän sovelluksen kautta. Sekä tietysti lisätään kaikenlaisia ominaisuuksia. Esimerkiksi tällä hetkellä meiltä puuttuu lennot sieltä kokonaan. Eli me vertaillaan ainoastaan junia ja busseja, mutta Suomessa pääsee myös lentäen tosi kivasti ihan Suomen sisällä eteenpäin. Onnibus tuli aikanaan markkinoille muutama vuosi sitten ja sehän on muuttanut aika lailla tätä palettia. Hintakilpailu on lisääntynyt. Muutama vuosi sitten välttämättä ei olisi ehkä tällaiselle palvelulle ollut niin paljon tarvetta kuin nyt, kun on ristiin rastiin junia ja busseja eri firmoilla ja vaikka mitä, jotka kaikki pyrkii ne hinnat pitää aika maltillisena. Joo, kyllä nimenomaan tarve tämmöiselle palvelulle lähti sieltä heinäkuusta 2014, kun tämä kilpailu vapautui ihan lainsäädännön tasolla. Nyt näitä bussifirmoja on paljon ja lisää on ilmeisesti tulossa ja jännä nähdä, että miten tämä junaliikenteen vapautuminen vaikuttaa tähän palettiin. Otetaan vähän trainia ja jatketaan kohta Jarin kanssa. Radio Kompassin iltapäivän sinulle tarjoaa parhaaksi testattu Seppälä. Bye. Täällä jatketaan matkakeisari.fi-palvelusta vielä Jari Laarin kanssa. Tuossa 5 aikana puhuttiin, että kaikki eivät siis ole tästä aivan mielissään, vaikka tämän pitäisi olla tavallaan helpottava palvelu, että löydetään niitä bussiyhteyksiä ja junayhteyksiä, niin sekö ei kaikkia firmoja nyt kuitenkaan miellytä, että tämmöinen ulkopuolinen palvelu on luotu? Joo, kaikkia firmoja ei ole suoranaisesti miellyttänyt tämä meidän palvelu. Ja toisaalta sitten käyttäjät on ollut kyllä ihan äärimmäisen mielissään, että poikkeuksetta ainoastaan hyvää palautetta on tullut tästä meille kaikille. Matkakeisari on myös mukana näissä Suomen suurimmissa kesätapahtumissa. Provinssirockia, Kuustokkia, Ilosaari-rockia, Assemblyä, Savonlinnan oopperajuhlia löytyy täältä nettisivuilta muun muassa. Miten tämä yhteistyö heidän kanssa käytännössä toimii? Minkälaista se on ollut? Joo, käytännössä me tarjotaan siis näiden meidän yhteistyökumppaneiden sivulle tietoa siitä, että miten heidän asiakkaat sitten pääsee näihin tapahtumiin kaikista helpoiten. Eli siellä yhteistyökumppaneiden kotisivulla on semmoinen meidän pikkuikkuna, josta sitten voi hakea ne juna- ja bussiyhteydet sinne, vaikkapa Savonlinnan oopperajuhlien tapauksessa. Niin, teillä on, sanoit, että henkinen koti on Parikkalassa, eli tuolla iloisessa Etelä-Karjalassa. Sielläkö suuri osa nyt sitten vaikuttaa edelleen? Joo, 3 meistä on sieltä kotoisin, mutta lähteneet kyllä tästä maailmalle. Et me ollaan tällä hetkellä hyvinkin hajautetusti, että yksi meistä on Lappeenrannassa, yksi on Jyväskylässä, sitten Tampereella ja Vantaalta vielä löytyy sitten viimeinen sälli. Niin, eli siinäkin mielessä niin varmasti
on tarvetta teillekin tällaiselle matkustamiselle aika paljon. Kaikki on aktiivisia matkustajia. Kyllä, ja nimenomaan tätä tulee itsekin hyvin paljon käytettyä, kun matkustelee Suomessa. Että näkee helposti sen halvimman juna- tai bussiyhteyden. Niin, miten nyt sitten sanoit vähän jatkosta, voitaisiin lisätä lentoja? Onko se mahdollista, että irtautuu nyt sitten noista oikeista töistä jossain kohtaa ja voisiko tämä kasvaa niin isoksi tavallaan, että tämä voisi työllistää ihan vakituisesti? Joo, pomo varmaan tällä hetkellä kuuntelee tossa. Niin. Mutta terveisiä. Terveisiä sinne Jarkolle. Tällä hetkellä se ei ole ajankohtaista, että toki meillä on erilaisia virityksiä moneenkin eri suuntaan, että tämä on herättänyt mielenkiintoa rahoittajissakin toki jonkun verran ja varmasti päästään niistäkin asioista sitten eteenpäin. Toi matkakeisari.fi-sivu siis toimii, kun sinne etusivulle menee, niin aika simppeli kaava. Siinä siis on pelkästään pystyt hakemaan, mistä lähdet, mihin meet, kuka oot ja mikä päivä matkustat. Että tämä on niinku tehty vähän hölmömmällekin ihmiselle aika simppeliksi. Kyllä se on tarkoitus, että se toimii työpöytäkäytössä ja sitten mobiililaitteella ihan äärimmäisen helposti, että sen käyttäminen ei vaadi ohjekirjaa. Ja tosiaan siitä, kun sitten menee eteenpäin ja on klikannut tämän matkapäivän ja paikkakunnat, niin se sitten kertoo ne kaikki bussi- ja junayhteydet sille halutulle päivälle. Niin, ja siitä pääsee suoraan myöskin sitten niitä ostamaan, eli kyllä, homma toimii. Tällä hetkellä, jos huomenna haluaa vaikka Helsinkiin mennä Jyväskylästä, niin siellä on 50 yhteyttä tarjolla. Hintaharukka taisi olla 6 eurosta tuonne 40, sieltä kyllä löytyy jokaiselle varmasti se sopiva. Kyllä, eli todellakin kannattaa käydä katsomassa ja näitä eroja löytyy. Matkakeisari.fi on osoite, tämä on erittäin hyvä palvelu. Käyttäkää tätä. Jari Laari, iso kiitos, että ehdit piipahtaa. Iso kiitos ja jättäkää huomenna Volvot kotiin ja kattokaa bussi tai juna. Just näin. Radio Kompassi. Jyväskylän vanha Freda tarjoaa